Katsotaan Raamatusta, mitä Paavali opettaa Korinton seurakunnalle. Ja nyt kun rukouskokous, niin yritän nyt vähän supistaa tätä aihetta. Tämä ei ole ihan raamattutunti, mutta yritän saada tästä se olennaisen esiin. Ja lähdetään ensimmäinen korintolaiskirje, 12 luku, mä luen siitä jakeet 13 ja 14, ja sitten jakeet 26 ja 27. Sillä me olemme kaikki yhdessä hengessä kastetut yhdeksi ruumiiksi, olimmepa juutalaisia tai kreikkalaisia, orjia tai vapaita, ja kaikki olemme saaneet juoda samaa henkeä. Sillä eihän ruumiskaan ole yksi jäsen, vaan niitä on siinä monta. Ja jos yksi jäsen kärsii, niin kaikki jäsenet kärsivät sen kanssa. Tai jos jollekulle jäsenelle annetaan kunnia, niin kaikki jäsenet iloitsevat sen kanssa. Mutta te olette Kristuksen ruumis ja kukin osaltanne hänen jäseniänsä. Mulla on tarkoitus nyt tuoda esiin tällaisen ajatuksen, joka näkyy jo vanhan liiton puolella ja sitten jatkuu myös uudessa liitossa. Tällainen kollektiivinen vastuu Jumalan edessä. Eli tällainen, niin kuin tässä tuli jo esiin, että me olemme ruumis, Kristuksen ruumis, kun me tulimme uskoon, niin tämä ei tarkoita nyt sitä vesikastetta, vaan tämä tarkoittaa sitä, että kun Pyhä Henki tuli meihin, meidät on yhdessä hengessä kastettu yhdeksi ruumiiksi. Eli tässä on kysymys uudesti syntymisestä. Ja kaikki, jotka ovat uudesti syntyneet tässä nyt meidänkin helluntai-seurakunnassa, niin me olemme samaa ruumista. Nyt tämä armolahja puoli myös kätkeytyy ja tämä Jumalan voima kätkeytyy tämmöiseen kollektiivisuuteen määrätyllä tavalla. Ensimmäinen korintolaiskirje, ensimmäinen luku, jakeet 4-7, nyt Paavali opettaa Korinton seurakuntaa siitä, kuinka Jumala on heitä siunannut. Jumala on siunannut tätä seurakuntaa. Ja Raamattu sanoo näin. Minä kiitän Jumalaani aina teidän tähtenne siitä Jumalan armosta, joka on annettu teille Kristuksessa Jeesuksessa. Että kaikessa olette rikastuneet hänessä, kaikessa puheessa ja kaikessa tiedossa, sen mukaan kuin todistus Kristuksesta on teissä vahvistettu. Niin ettei teiltä mitään puutu missään armolahjassa teidän odottaessanne meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ilmestystä. Nyt me huomaamme tästä, että Pyhä Henki on Paavalin laittanut kirjoittamaan tällaiset sanat, että Jumala on siunannut Korinton seurakuntaa ja on lahjoittanut sinne myös kaikki armolahjat. Ja tämä näyttää todella mahtavalta. Pystyy vain osaan nyt käsittelemään tätä ajatusta, mitä Paavali tässä haluaa tuoda esiin. Nyt me ehtoolliskokouksessa luemme sitten, monasti jätetään pois, mutta meillä tämä on luettu kyllä ihan nämä loppujakeetkin. Ensimmäinen korintolaiskirje 11. luku, jakeet 27-32, jotka kuuluu näin. Sen tähden, joka kelvottomasti syö tätä leipää tai juo Herran maljan, hän on oleva vikapää Herran ruumiiseen ja vereen. Koetelkoon siis ihminen itseänsä ja niin syököön tätä leipää ja juokoon tästä maljasta. Sillä joka syö ja juo erottamatta Herran ruumista muusta, syö ja juo tuomioksensa. Sen tähden onkin teidän joukossanne paljon heikkoja ja sairaita ja moni on nukkunut pois. Mutta jos me tutkisimme itseämme, ei meitä tuomittaisi, mutta kun meitä tuomitaan, niin se on meille Herran kuritusta, ettei meitä maailman kanssa kadotukseen tuomittaisi. Eikö aika erikoinen ristiriita nyt tässä yhtäkkiä? Paavali puhuu alussa, kuinka Korinton seurakunta on saanut kaikki armolahjat. Tähän sisältyy paljon nyt sitten tässä välillä, en varmaan kerki osaa ehkä ottamaan esiin, että miten Jumalan Pyhä Henki tässä haluaa meille teroittaa. Mutta tässä me nähdään se kollektiivisuus, että tämä Korinton seurakuntakaan ei ollut täydellinen seurakunta, niin kuin ei ole yhtään maanpäällistä seurakuntaa, täydellistä seurakuntaa. Mutta
Seurakunnassa oli kaikki armolahjat. Kuitenkaan nämä armolahjat eivät toimineet sillä tavalla, kun Jumalan pyhä henki olisi halunnut niiden toimivan. Ja nyt tähän löytyy jostain syy. Mistä syystä? Me nähdään, että nyt me ei voi syyttää Jumalaa siitä, eikä me voi syyttää ehkä niitä armolahjojen käyttäjiäkään, joilla nämä oli. Mutta voi sanoa, että ne oli jollain tavalla uinuvina siitä tilanteesta, että tämä seurakunta kollektiivisesti oli heikossa asemassa Jumalan edessä. Nyt tähän löytyy vastaus monesti kohtaa Raamatusta, mikä pitää ottaa meidän todesta ja ymmärtää. Paavali ei ollut mikään semmoinen silittelijä, että hän jätti jotain totuuksia sanomatta, vaan hän halusi puhua sen, minkä pyhä henki hänellä laski. Ja sen tähden Paavalin opetus kuuluu myös nyt Alajärven helluntaiseurakunnalle meille. Koska Jumala haluaa meidän iankaikkisuus parastamme. Tuossa yksi veli soitti yksi ilta mulle ja kysyi tästä, että minkähän tähden niin vähän paranee sairaan, että mistä se johtuu, koska siellä Jaakobin kirjassakin on lupaus, että he laskevat kätensä sairasten päälle ja he tulevat terveiksi. Ja varmasti Korintossa oli samanlaisia kysymyksiä, koska Paavali näistä asioista nyt puhuu ja opettaa Korinton seurakuntaa ja opettaa tästä kollektiivisuudesta. Kuinka meillä on vastuu toisistamme sisarina ja veljinä. Ensimmäinen korinttolaiskirje, 5. luku, sanoo näin, jakeet 1 ja 5 ja jakeet 12 ja 13. Yleensä kuuluu, että teidän keskuudessanne harjoitetaan haureutta, jopa semmoista haureutta, jota ei ole pakanaikaan keskuudessa, että eräskin pitää isänsä vaimoa. Ja te olette paisuneet pöyhkeiksi, eikö teidän pikemminkin olisi pitänyt tulla murheellisiksi, että se, joka tuommoisen teon on tehnyt, poistettaisiin teidän keskuudestanne. Sillä minä, joka tosin ruumiillisesti olen poissa, mutta hengessä kuitenkin läsnä, olen jo, niin kuin läsnä ollen, puolestani päättänyt, että se, joka tuommoisen teon on tehnyt, on, niin kuin olemme te ja minun henkeni yhdessä, meidän Herramme Jeesuksen voima, tulleet yhteen, Herran Jeesuksen nimessä hyljättävä saatanan haltuun lihan turmioksi, että hänen henkensä pelastuisi Herran päivänä. Ei ole hyvä, että kerskaatte, ettekö tiedä, että vähäinen hapatus hapattaa koko taikinan, sillä onko minun asiani tuomita niitä, jotka ovat ulkopuolella, ettekö tekin tuomitse vain niitä, jotka ovat sisäpuolella. Mutta ulkopuolella olevat tuomitsee Jumala, poistakaa keskuudestanne se, joka on paha. Elikkä nyt Paavali osoitti sen, että Jumalan pyhyys tässä seurakunnassa oli häväisty määrätyllä tavalla. Jollain tavalla Korinttokin oli alistunut siihen, että ihmisiä kumarettiin enemmän kuin Jumalaa. Jumala haluaa seurakunnan kautta tuoda oman pyhyytensä, oman voimansa, omat armolahjansa. Ja sen tähden tähän Korintonkin ehtoolliskokoukseen osallistui näitä kelvottomia miehiä. Ehkä tämäkin osallistui siihen ehtoolliskokoukseen, tämä joka piti isänsä vaimoa. Koska ei otettu niitä ohjeita, mitkä Jumalan sana oli antanut. Minä näen Suomen Sionin suurimpana ongelmana vuosikymmenien varjossa ja nyt niin kuin lisääntyvänä juuri tämä ongelman, että me etsimme paljon enemmän monia muita asioita kuin sitä, että Jumalan pyhyys olisi seurakunnan keskellä. Tärkein tehtävä meillä uskovaisilla on kirkastaa Kristusta. Sen jälkeen vasta tulee kaikki muut. Ja jos me olemme Kristuksen kirkastajia, niin automaattisesti kaikki nämä Jumalan lupaukset alkaa tulla mukaan, koska ei koskaan ole esteenä mitään niin kuin Jumalan puolella, vaan se on aina täällä meissä. Mutta me ihmiset ollaan hyvin, hyvin vaikeita taipumaan näihin moniin tahtoihin Jumalan sanan aivan nuhteisiin ja ojennuksiin, koska se koskee sitten niin voimakkaasti meidän lihaa. Ensimmäinen korintolaiskirje, 4. luku, jakeet 18 ja 20, sanoo tämä ytime, mikä oli tässä vikana, ja tämä viittaa nyt paljon tähän lopun ajan menestysteologiaan, mitä oli ujuttautunut myös tähän Korinton seurakuntaan. Paavali sanoo näin,
Muutamat teistä ovat paisuneet pöyhkeiksi, aivan niin kuin minä en tulisikaan teidän tykönne, mutta minä tulen pian teidän tykönne, jos Herra tahtoo, ja silloin minä otan selon en noiden pöyhkeiden sanoista, vaan voimasta. Sillä Jumalan valtakunta ei ole sanoissa, vaan voimassa. Eli täällä, kun me luetaan ensimmäinen korintolaiskirja 4. luku, niin me nähdään se, että he olivat nostaneet itsensä aika korkeaan asemaan. Paavali sanoo itsestään ja apostoleista, kuinka he ovat aivan niin kuin maailman sylkykuppeja. Ja näinhän se on, että mitä tarkemmin me pidetään Jumalan sanasta kiinni, sitä enempi meitä vastaan hyökätään. Nyt Korintossa oli tapahtunut tämä surullinen muutos myös, että siellä oli paljon korkeita sanoja, paljon paisumista, mutta voima puuttui. Armolahjat oli seurakunnassa ja Jumalan siunaus oli seurakunnan yllä. Mutta he eivät saaneet sitä käyttöön juuri näistä syistä, mitä tässä tulee esiin. Korinttalaiskirja on valtava kirja siinä mielessä. Siinä opetetaan sitten myös se eteenpäin, kun puhutaan Jumalan rakkaudesta, armolahjoista ja niin edelleen, kuinka siihen Jumala Pyhä Henki haluaa, että seurakunta pääsisi sisälle jälleen kokemaan sitä Jumalan voimaa. Tänä aikana, jos koskaan, me tarvitsisimme juuri näin tätä, että Jumalan aito ilmestyminen tapahtuisi seurakunnan keskellä. Nyt Raamattu myös korintolaiskirjeessä Paavalin kautta, Paavalihan on pakanoiden apostoli, opettaa sitä, että tämä Israelin kansan vaellus, kun he lähtivät Egyptistä luvattuun maahan, se on esikuva meille, seurakunnalle ja lopuajan uskoville. Eli nämä tapahtumat, jotka siellä tapahtui Israelin kansalle, niin siellä Raamattu sanoo, että tästä meidän pitäisi oppia se, että emme tekisi samoja virheitä, mitä Israelin kansa teki. Ja mä luen tämän Paavalin kehoituksen ja varoituksen, nyt ensimmäinen korintolaiskirje, 10. luku, jakeet 1-12, kuuluu näin. Sillä minä en tahdo, veljet, pitää teitä tietämättöminä siitä, että isämme olivat kaikki pilven alla ja kulkivat kaikki meren läpi, ja saivat kaikki kasteen Moosekseen pilvessä ja meressä, ja söivät kaikki samaa hengellistä ruokaa, ja joivat kaikki samaa hengellistä juomaa, sillä he joivat hengellisestä kalliosta, joka heitä seurasi, ja se kallio oli Kristus. Mutta useimpiin heistä Jumala ei mielistynyt, koskapa he hukkuivat erämaassa. Tämä tapahtui varoittavaksi esimerkiksi meille, että me emme pahaa himoitsisi niin kuin he himoitsivat. Älkää myöskään ruvetko epäjumalan palvelijoiksi, kuten muutamat heistä, niin kuin kirjoitettu on. Kansa istui syömään ja juomaan, ja he nousivat iloa pitämään. Älkäämmekä harjoittako haureutta, niin kuin muutamat heistä haureutta harjoittivat, ja heitä kaatui yhtenä päivänä 23 000. Älkäämme myöskään kiusatko Herraa, niin kuin muutamat heistä kiusasivat, ja saivat käärmeiltä surmansa. Älkääkä napisko, niin kuin muutamat heistä napisivat, ja saivat surmansa tuhojalta. Tämä, mikä tapahtui heille, on esikuvallista ja on kirjoitettu varoitukseksi meille, joille maailman aikojen loppukausi on tullut. Heprealaiskirja 3. ja 4. luku puhuu samasta ja tämmöisenä esikuvana, että Jumala haluaa, että me välttäisimme samat virheet, mitkä Israelin kansa teki. Tämä on kaikki Jumalan rakkautta. Kaikki kovatkin meille tuntuvat sanat Raamatussa, ne on Jumalan rakkautta. Koska Jumala haluaa meidän iankaikkisuus parastamme. Jumala haluaa, että me pääsemme kaikki perille taivaan kotiin. Mä liikenneopettajana kun olin, niin tiedän sen, että esimerkiksi varoitusmerkit, nehän on tarkoitettu autoilijoille ja kaikille, jotka siellä liikkuu, niin niiden parhaaksi. Jos varoitusmerkit ei merkitse mitään siellä liikkujille, ja he sitten vaikka kuolevat jossain liikenneonnettomuudessa sen tähden, että esimerkiksi ajoivat vaikka yksisuuntaista liikennettä vastaan ja törmäsivät. Kenen vika se on? Ei se ollut yhteiskunnan vika, siellä oli varoitusmerkit, vaan se oli niiden vika, jotka pitivät niin vähäpätöisenä niitä varoituksia, että he uhmasivat niitä. Nämä lopuajan ihmiset ja uskovatkin on paljon tällaisia, että me ajattelemme Jumalan sanasta, että siellä on nyt noita varoituksia, noita, se on vähän niin kuin lakipitoista. Ei niistä tarvitse niin pitää eikä noudattaa.
Mutta kerran voi tulla tilanne, että me huomaamme sen, että jos me emme tottele niitä, niin me ollaan tehty valtavia vireitä. Jumalan varoituksetkin ovat meille suurta rakkautta. Me käymme hengellistä sotaa. Ja mä uskon näin, että tämä hengellinen sota on kiivaimmillaan tänä aikana. Me ollaan lähellä Jeesuksen toista tulemusta. Ja vihollinen on varmasti pistänyt ja mobilisoinut kaikki joukkonsa liikkeelle meitä uskovaisia vastaan niin, että hän saisi meistä voiton. Ja monet ovat jo jääneetkin taipaleelle. Nyt jos katsomme hiukan esikuvaa sieltä vanhan liiton puolelta, niin kuin Paavali kehoittaa, niin ensinnäkin 5. Mooseksen kirja, luku 23 ja 90, puhuu sotaleiristä. Jos me tajuamme tämän myös omalla kohdalla, että me ollaan sodassa. Me ollaan sodassa, tahdoitpa vai et, niin me ollaan sodassa. Sellaisessa sodassa, jossa soditaan meidän iankaikkisuus sielusta. Vihollinen haluaa meidät iankaikkiseen kadotukseen. Jumala haluaa meidät taivaaseen. Ja meillä on vapaa tahto. Sen tähden tämä Raamattu on niin äärettömän arvokas kirja meille, että me näkisimme ja tutkisimme tätä tiekarttaa, että me olisimme Jumalan tiekartalla menossa. Nyt tämä 5. Mooseksen kirja, luku 23, jakeet 9 ja 10, puhuu sotaleirin puhtaudesta näin. Kun lähdettyäsi vihollisiasi vastaan asetut leiriin, karta kaikkia siivotonta. Jos sinun keskuudessasi on joku, joka ei ole puhdas sen johdosta, mitä hänellä on yöllä on tapahtunut, menköön hän leirin ulkopuolelle, hän älköön tulko leiriin. Illan suussa hän peseytyköön vedessä ja auringon laskettua hän tulkoon leiriin. Sillä Herra sinun Jumalasi vaeltaa leirissä auttaaksensa sinua ja antaakseen vihollisesi sinulle alttiiksi. Sen tähden olkoon sinun leirisi pyhä, ettei hän näkisi sinun keskuudessasi mitään häpeällistä ja kääntyisi pois sinusta. Tämä koskee myös seurakuntaa. Tässä on se kollektiivinen vastuu. Mulla on seurakuntan Alajärven helluntai-seurakunnassa yksi sotaleiri vihollisen voimia vastaan. Nyt Pietari ensimmäisessä kirjeessään, jakeet 22 ja 23, sanoo tähän viittaavaa näin. Puhdistakaa sielunne totuuden kuuliaisuudessa vilpittömään veljen rakkauteen ja rakastakaa toisianne hartaasti puhtaasta sydämestä. Te, jotka olette uudesti syntyneet, ette katoa vastaavaan katoamattomasta siemenestä Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Ja toinen luku, jakeet 1 ja 3. Pankaa siis pois kaikki pahuus ja kaikki vilppi ja ulkokultaisuus ja kateus ja kaikki panettelu, ja halatkaa niin kuin vastasyntyneet lapset sanan väärentämätöntä maitoa, että te sen kautta kasvaisitte pelastukseen, jos olette maistaneet, että Herra on hyvä. Vanhan liiton aikana on yksi hyvä esikuva tästä tilanteesta Israelin kansan vaelluksen loppuvaiheesta. Israelin sotajoukko oli juuri voittanut suuren kaupungin Jerikon. Siellä oli yliluonnollinen Jumalan ihme tapahtunut. Muurit sortuivat paikalleen ja Jeriko valloitettiin. Jumala oli antanut kuitenkin tarkat ohjeet, kuinka tämä valloitus tapahtuu. Ja siellä noudatettiin ohjeita paitsi yksi Aakanin suvun jäsen. Ja nyt nämä seuraukset oli siinä mielessä valtavan opettavat ja tavallaan, voisi sanoa, että aivan hirvittävätkin. Seuraava kohde oli pieni Ain kaupunki sitten. Jälleen Israelin sotajoukko valmistautuu sinne hyökkäämään sinne Ain kaupunkiin. Nyt oli jonkun verran Israelin sotajoukkoon jo tullut sellaista ylpeyttäkin, kun Jumala oli jo heidän mukanaan. Ja tämä ylpeys on yksi sellainen vaara, mikä meillä kaikilla on, ja sen tähden Herrankin on vaikea löytää sellaisia palveluita, jotka kestäisi Jumalan käytössä. Hesekielissä nimittäin sanotaan, että Herra etsii miestä muurin aukkoon, mutta ei löytänyt. Se koskee varmaan tänä aikanakin, lopuaikana, että Herra etsii miehiä ja naisiakin, mutta löytääkö hän, en tiedä. Nyt tämä tilanne oli kuitenkin se, että he valitsevat vain nyt
pienen joukon, 3000 miestä, ja laskivat, että se on niin pieni kaupunki, ettei sillä tarvitse enempää. Eivätkä he ole edes tietoisia siitä, mitä oli tapahtunut siinä Jerikon hyökkäyksen aikana. Mä luen tästä Joosuan 7 luku, jakeet 1 ja sitten 11 ja 13. Mutta israelilaiset menettelivät uskottomasti anastamalla itselleen tuhon omaksi vihittyä. Sillä Aakan, Karmin poika, joka oli Sabdin poika, joka Serahin poika, Juudan sukukuntaa, otti itselleen tuhon omaksi vihittyä. Silloin syttyi Herran viha israelilaisia kohtaan. Israel on tehnyt syntiä, he ovat rikkoneet minun liittoni, jonka minä olen heille säätänyt. He ovat ottaneet sitä, mikä oli vihitty tuhon omaksi. He ovat varastaneet ja valhetelleet, he ovat panneet sen omain tavarainsa joukkoon. Sen tähden israelilaiset eivät voi kestää vihollistensa edessä, vaan heidän täytyy kääntyä pakoon vihollistensa edestä, sillä he itse ovat vihityt tuhon omiksi. En minä enää ole teidän kanssanne, ellette hävitä keskuudestanne tuhon omaksi vihittyä. Nouse, pyhitä kansa ja sano, pyhittäytykää huomiseksi. Sillä näin sanoo Herra Israelin Jumala, sinun keskuudessasi Israel on jotakin tuhon omaksi vihittyä. Sinä et voi kestää vihollistesi edessä ennen kuin olette poistaneet keskuudestani tuhon omaksi vihityn. Eli Jumala antoi ohjeet nyt, kuinka pitää tästä jatkaa. Ja tämä on siinä mielessä valtava armon sanoma, joka kuuluu meille näin, että me seurakunnan sotajoukkona, niin meidän tulee pyhittäytyä, vihkiytyä, kolkata ristin juurella, olla rehellisiä Jumalalle, olla aivan avoimia, koska Jumala tietää kuitenkin meidän sydämemme sopukat. Jumala tutkii meidän motiivit. Me voimme sieluelämän alueella näillä vilpistellä vaikka kuinka paljon ja näyttää vaikka kuinka pyhiltä, mutta se, mikä on Jumalan silmissä niin tärkeää, on se meidän sydämen todellinen tila Jumala edessä. Kuinka me suhtaudumme häneen sisariin ja veljiin, mitkä on meidän motiivimme. Ja silloin, kun me tällä alueella alamme puhdistumaan, silloin alkaa tulla tätä kollektiivista, todellista, Jumalan pyhän hengen vaikuttamaa rakkautta sisaria ja veljiä kohtaan. Se ei tule sillä tavalla, että me vain puhumme tästä, vaan se tulee pyhän hengen vaikutuksesta, koska pyhän hengen kautta on vuodatettu Jumalan rakkaus meidän sydämiimme. Ja siinä ei ole mitään oikotietä. Juuri tämä tie puhdistua Jumalan pyhien kasvojen edessä. Me emme voi alkaa neuvomaan toinen toisillemme, miten sinun pitää puhdistua. Kyllä sinä tiedät sen, kun Jumalan pyhä henki alkaa puhumaan, mistä meidän pitää puhdistua. Ja silloin, jos tätä alkaa tapahtumaan Herran Sebaotin sotajoukossa, silloin voimme nähdä, että nekin armolahjat, jotka meidänkin seurakunnassa on, ne alkaa toimimaan Jumalan voimassa. Meillä on armolahjat tässä seurakunnassa, mutta voi sanoa, että ne toimii hyvin heikosti. Ja syyt on aivan samat, mitkä Paavali puhuu Korinton seurakunnalle. Se on aivan varma asia. Käydään rukoilemaan ja ollaan rehellisiä Jumalan kasvojen edessä, koska Jumala haluaa käyttää tässä lopuaikana seurakuntaa. Ja se on yksi tärkeä asia se, että jos meillä on Jumalan sota-asu päällä, me emme voi mennä muuta kuin eteenpäin. Jos me käännämme selkämme, sota-asussa oli aukko selässä, silloin alkaa kaatumaan sisaria ja veljiä. Yksi suunta meillä on uskovaisilla tässä sodassa eteenpäin. Meillä on mitään muuta mahdollisuutta. Silloin me pysymme pystyssä loppuun saakka. Onko rukousaiheet, jossa haluat, että muistetaan, annetaan asioita, Herra näkee ja tietää ja tuntee meidät. Se on toisaalta pelottavaa, mutta turvallista. Jumala tuntee meidät. Aivan läpikotaisin. Paljon paremmin tuntee kuin sinä ja minä tunnemme itsemme. Kannetaan asioita Herralle ja ihan tuodaan rehellisesti Jumalalle nyt sieltä sydämen sopukoista niitä asioita Jumalalle, joista Jumalan pyhä henki haluaa puhua meille. Ja rukoillaan, että saisimme olla Alajärvellä järviseudulla sellainen sotajoukko vielä, joka voittaa, jossa näkyy Jumalan kirkkous, jossa näkyy Jumalan pyhyys. Ja jossa tunnetaan myös, kun tähänkin temppeliin astutaan, että nyt tultiin pyhään paikkaan. Tätä me tarvitsemme ja Jumala on tässä meidän kanssamme auttamassa. Ei hän ole estämässä, vaan hän juuri tähän haluaa johdattaa meitä. Rukoillaan rohkeasti aivan joka kokee ja jos joku hengen sanoma, niin tuo se rohkeasti esiin vaan ja rukoillaan, että armolahjat alkaa toimimaan
voimassa. Ja saataisiin nähdä myös sitä, että sairaita paranee. Me tarvitaan tätä. Meillä on paljon sairaita seurakunnassa. Ja saataisiin nähdä, että kukaan ei nukkuisi ennen aikojaan pois, niin kuin tässäkin Korintus-seurakunnassa kävi. Toiset lähtivät liian aikaisin pois. Jumala olisi tarvinnut heitä varmasti vielä, mutta kollektiivinen tilanne oli niinkin huono Korinton seurakunnassa.